Tervetuloa mukaan taas tämän kertaisen jakson pariin. Näissä jaksoissa me keskustellaan lopun ajoista, Jeesuksen toisesta tulemuksesta ja kuinka elää valmiina tuota suurta hetkeä varten. Nyt me ollaan tultu tässä meidän huutoyössä sarjassa sitten viimeiseen jaksoon. Mikäs on, Markus, meidän tämänkertainen aihe? No, se on varmana perille. Kuulostaapa hyvältä. Ei kuulosta, joo. Eli käydään vähän läpi taivasta ja miten me voidaan valmistautua siihen, että me päästäisiin taivaaseen ja mitä tiettyjä alueita tulisi vähän katsella tänään, että me voitaisiin päästä varmana perille ja käydään vähän läpi parannuksen teosta ja Jeesuksen veren voimasta ja sitä, että Amen. Armosta pelastutaan. Joo. Tosi mielenkiintoinen jakso tulossa. Kyllä, kyllä. Joo, se on. Ja valtava päämäärä. Halleluja, se on kyllä valtava. Että meillä oli hyvä raamatun paikka tähän alkuun. Joo, mä luen sen tähän. Ilmestyskirja 21 ja 4 sanoo näin. Hän pyyhkii kaikki kyyneleet heidän silmistään. Eikä kuolemaa enää ole, ei surua, ei parkoa, eikä tuskaa, sillä kaikki entinen on mennyt. Raamattu kertoo meille taivaasta. Se on ihmeellinen paikka ja se on täydellinen. Siellä ei ole enää kuolemaa, pelkoa, surua, tuskaa, itkua, sairauksia. Kaikki entinen on mennyt ja se on jotain valtavaa, että on paikka nimeltä taivas ja haluan rohkaista meitä jokaista kilvoittelemaan ja jos ei ole vielä uskossa ihminen, niin tulemaan uskoon ja antamaan elämä Jeesukselle. Eli taivas on ihmeellinen paikka ja siellä ei koskaan enää mitään syntiä, ei ole mitään kipua, ei ole murhetta, tuskaa, ei ole sairauksia. Kyllä. Kaikki entinen on mennyt ja se on myöskin käsittämättömän upea paikka. Kyllä. Jos me ajatellaan, että siellä on täydellistä kaunista, siellä on kadut kultaa ja siellä on ihmeelliset muurit kaupungissa, jotka on tehty jaspiskivestä. Siellä on erilaisia jalokiviä upotettu perustuksiin ja sitten kun siihen tulee puhdas valo, niin mikä väriloisto siellä on. Ja kyllä. Kaikki tämä, kaiken keskellä kaiken tärkein asia on se ja ihmeellisen asia on se, että me saadaan nähdä Jeesus Kristus, kyllä, Herramme, vapahtajamme, kuninkaamme ja lunastajamme kasvoista kasvoihin. Se on se täyttymys, kun me saadaan hänet nähdä ja olla hänen kanssaan aina ja iankaikkisesti. Kyllä. Ja ajattelee, että Jumalan läsnäolo. Amen. Ei mitään inahdustakaan, eikä pilkahdustakaan, eikä mitään häivettäkään pahasta tai siitä vajaudesta, mitä täällä ajassa koetaan, vaan kyllä, kaikki on täydellistä. Amen. Puhdasta. Amen. Vapautta. Amen. Iloa, rauhaa. Kyllä. Sitä kaikkea, mitä Jumalan läsnäolossa saa kokea, niin se on jotain ihmeellistä. Kyllä. Mitä ei sanat riitä kuvaamaan, ei, mutta yritämme kuitenkin. Kyllä, joo, juuri näin. Joo, todellakin. Joo. No just aika paljon Raamattu puhuu taivaasta sillä lailla. Tulee mieleen tunnetun evankelistan Billy Grahamin kommentti, kun monet tai joskus on voinut tulla vastaan semmoinen statementti, että no kuinka kukaan voi taivaasta osata paljon sanoa, että niin, eihän Raamattu edes paljon puhu siitä, niin yhdessä kirjassaan Billy Graham juuri vastasi hyvin ja sanoi, että Raamatun 66 kirjasta, niin 52 puhutaan taivaasta. Ja pelkästään Matteuksen evankeliumissa on noin 70 viittausta taivaasta. Eli siellä on aika paljon, kun ne kaikki kerää yhden. Niinpä, niinpä. Mutta meillä voi joskus olla sellaisia pinttyneitä sloganeita, mitä me ei välttämättä edes tiedetä niiden todellisuuspohjaa, mitä välillä toistetaan toisillemme. Ihan Raamattu olisi paljon puhu siitä. Niin. Raamattu puhuu aika paljon, kyllä, tästä päämäärästä, mitä ollaan matkalla. Ja se on ihmeellinen päämäärä, että en voi sanoiksi pukea sitä niin kuin odotusta, mikä itsellä on, että pääsee kerran taivaaseen näkemään Jeesuksen kasvoista kasvoihin ja saa olla, kyllä, vapaana tästä turmeltuneesta luonnosta, tästä vanhasta niin kuin syntisestä luonnosta, mikä kahvitsee, kyllä, meitä vielä. Ja
jos me vähänkään ymmärrettäisiin, mikä tämä niin kuin taivaan todellisuus ja mikä se meidän päämäärä on, niin se auttaisi meitä kilvoittelemaan, niin kuin hyvä uskon kilvoitus, ja jatkamaan ja taistelemaan niissä haasteissa, missä me nyt ollaan täällä maan päällä. Että se on niin kuin tärkeää. Että, ja sitten niin kuin meidän valinnat ja kaikki tällaiset, niin kun meillä on aina se taivas näkökulma ja taivas näky asioista, niin kyllä meidän valinnatkin on erilaisia, kun me halutaan seurata Jeesusta ja päästä taivaaseen. Että, se että, vaikuttaa niin kaikkeen. Kyllä, se on todella, todella vaikuttava tekijä. Että. Ja sitten jos me ajatellaan sitä, että Raamattu puhuu myöskin helvetistä, kyllä, joka on todellakin taivaan. Yhtä lailla totta. Se on totta ja se on taivaan vastakohta ja järkyttävä paikka. Ja jos me niin kuin ymmärrettäisiin, niin kuin, ja niin kuin, minkälainen paikka helvetti on, niin me tekisimme parhaamme, ettei kukaan joutuisi sinne. Että se tuo myöskin sen näkökulman, että mä en halua, että mun läheiset tai kukaan muukaan joutuu sinne helvettiin, vaan mä haluan kertoa heille Jeesuksesta, että he pääsisivät taivaaseen sinne mahtavaan paikkaan. Että tässä on tämmöinen kamppailu koko aika, että on taivas ja on helvetti. Ja tota, niin toiset menee taivaaseen, toiset joutuu helvettiin. Ja siksi meidän täytyy tehdä kaikkemme, että mahdollisimman moni ihminen pääsisi sinne taivaaseen. Eikä totta? Kyllä. Kyllä. Mitä Raamattu sitten sanoo, minkälainen kadotus on? No, Raamattu puhuu kadotuksesta myöskin paljon. Ja se, että se on järkyttävä ja pimeä paikka ja siellä ei ole lainkaan Jumalan läsnäoloa. Se tekee siitä todellisen järkyttävyyden paikan ja siellä ei ole mitään hyvää. Mm. Raamattu kertoo, että helvetti on iankaikkinen ja siellä on sammumaton tuli. Ja sitten myöskin se on Raamatussa, että siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ja siellä on todellakin ihan järkyttävää ja helvetti on iankaikkinen paikka sinne joutuville, eikä sieltä voi koskaan päästä pois. Se on todellisuutta, Raamattu kertoo näin, ja todella haluaisin, niin kuin, että kukaan kuulija, eikä kukaan muukaan joutuisi sinne kadotukseen helvettiin, vaan jokainen voisi kääntyä Jumalan puoleen ja tunnustaa syntinsä ja hyljätä ne ja saada armo. Ja kerran päästä taivasten valtakuntaan taivaaseen. Että. Kyllä, kyllä. Ja sitten on hyvä muistaa se, että tota, niin sanotaan, että kaikki tiet vie Roomaan. Mm. Mutta Raamatun mukaan näin ei ole taivaan kohdalla. Että siinä on vain yksi tie. Kyllä. Jeesus tie, että tota, niin, ja parannuksen teon tie. Että. Kyllä. Hän on tie, totuus ja elämä, eikä vaan tule isän tykö muuten kuin hänen kautta. Amen. Amen. Hyvin. No, miten sä, Markus, vastaisit mulle, jos mä kysyisin sulta, että no, mitä mun pitää sitä tehdä, että mä voisin päästä taivaaseen ja saada tämän oikein päämäärän elämään? Kyllä. Niin, tämä on mun mielestä miljardien eurojen kysymys. Eli todellakin niin tärkeä kysymys. Mun mielestä ensimmäinen asia on se, että on niin tärkeä ymmärtää se, että jokainen meistä on syntinen. Mm. Ja synti erottaa meidät taivaasta, joka on pyhä paikka. Mm. Jos taivaaseen pääsisi syntiä, niin se ei olisi enää kauaa taivas, vaan se olisi toisinto tästä maailmasta. Ja siksi on todella tärkeä ymmärtää, että taivaaseen päästäksemme meistä pitää tulla pyhiä. Ja Se ei niin kuin millään tavalla, niin kuin me ei voida itsestämme puristaa sitä pyhyyttä tai mitään vastaavaa, vaan meidän täytyy päästä tekemisiin Jeesuksen kanssa. Kyllä. Ja se on tosi tärkeää ymmärtää, että jos ihminen ymmärtää syntisyydensä ja sen, että on rikkonut Jumalan 10 käskyä vastaan, esimerkiksi valehtelemalla, varastamalla, himoitsemalla, tottelemattomuudella vanhempiaan kohtaan, kyllä, ynnä muuta, mitä 10 käskyssä puhutaan, niin kyllä, silloin meistä on tullut syntisiä ja syyllisiä, ja me ollaan matkalla kadotukseen helvettiin. Kyllä. Ja sen ymmärtäminen on todella tärkeää. Silloin, kun ihminen ymmärtää sen, että on syntinen ja on kadotettu, niin hän alkaa etsimään apua. Ja kyllä. Ainoa apu on se, että toinen ihminen ottaa sinun paikkasi ja rangaistuksen päällensä. Kyllä. Ja
se on todella tärkeää ymmärtää, että rangaistus kuuluisi meille, koska me ollaan rikottu Jumalan käskyjä vastaan. Mutta Jeesus Kristus otti sen rangaistuksen, hän meni Golgatan ristille, kärsi sen rangaistuksen, mikä olisi kuulunut meille. Mm. Ja nyt kun me uskotaan tähän todellisuuteen ja tähän tosiasiaan, mitä Jeesus Kristus teki ristillä, niin tapahtuu yliluonnollinen asia. Me uudesti synnymme. Kyllä. Ja on tosi tärkeää ymmärtää myös se, että kun me ollaan rikottu Jumalaa vastaan ja Jumalan käskyjä vastaan, niin Raamattu opettaa, että meidän tulee tehdä parannus synneistämme. Eli kääntyä Jumalan puoleen, tunnustaa syntimme, hyljätä syntimme, kääntyä Jumalan puoleen armoa pyytäen, rukoillen ja anoen sitä, että Jeesus, armahda minua, anna minulle synnit anteeksi, käännä mun elämän kohtalo ja mä uskon sinuun ja haluan uskoa sinun koko sydämestä. Niin silloin tapahtuu se uudesti syntymisen ihme elämän ihmisen elämässä. Ja isäntä vaihtuu siellä Aamen. Sydämessä. Kyllä, ja teot muuttuvat ja kyllä. Päämäärä muuttuu. Ja se on ihan aivan mahtava asia. Elämän mullistava. Se on sellainen sydämen vallankumous. Se on todellinen vallankumous. Että se on niin kuin tärkeä ymmärtää, että me ymmärretään, että me ollaan syntisiä. Me halutaan kääntyä Jumalan puoleen, tehdä parannus synneistämme ja uskoa evankeliumiin, niin silloin me saadaan kokea myöskin uudesti syntymisen kyllä. Niin. Kyllä. Jeesuksen veressä on ihmeelle voima. Halleluja. Voitaisiin muuten lukea tähän todella dynamiittinen paikka täältä, ensimmäinen Johannes, ensimmäinen luku ja 7 ja 9 täällä sanotaan, että mutta jos me vaellamme valossa niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos me tunnustamme syntiminen, Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Halleluja! Kun me ollaan tehty parannus, käännytty Jumalan puoleen, totisella sydämellä. Parannushan ei tarkoita mitään oman elämän parantelua, vaan kääntymistä Jumalan puoleen, että Jumala, armahda minua, anna minulle synnit anteeksi, käännä mun elämän kohtalo, käännä mun päämäärä. Ja kun ihminen kääntyy Jumalan puoleen, niin Jeesuksen, Kristuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ja ihminen saa puhtaan oman tunnon, hänen elämänsä puhdistetaan ja hän saa todella kokea sen, että Jeesuksen veressä on valtava voima. Kyllä, kyllä. Ja se on valtava tietää, että silloin on semmoisella perustalla, että se kestää elämässä ja kestää sitten lähdön hetkellä. Kuulin eräästä vanhasta Herran palvelijasta, joka oli lähtöhetkillä sitten, ja nuorempi kaveri oli häntä tapaamassa sitten, ja hän ajatteli siinä, että mitkä on semmoisia viimeisiä asioita, mistä siinä puhutaan siinä vuoteen vierellä. Ja hän ajatteli, että kuuleekohan siinä jotain, kun oli kyseinenkin henkilö, oli elänyt tosi mielenkiintoisen elämän Jumalan kanssa ja monia asioita saanut tehdä Jumalalle. Niin kuitenkin siinä aivan sitten lähtöhetkellä niin kristallisoituu se, että se on niin armosta kaikki tämä, että hänkin sanoi, että juuri tämän Raamatun paikan ja sanoi, siihen hän laittaa toivonsa tänne. Ei ole mitään muuta perustaa, niin. Mitä seistä. Joo. Se, että Jeesuksen veri riittää kaikki. Aamen. Hän ei luetellut mitään ansioitaan eikä semmoisia niitä hienoja asioita myöskin, mitä oli saanut tehdä niin kuin uskovana, vaan se oli edelleenkin se. Vaan se perusta, että kyllä. Jeesuksen armosta ja veren tähden hänkin saa uskoa, että hän on matkalla taivaaseen. Ja. Se on se, mikä antaa levon siinä kohtaa. Aamen. Kyllä. On tosi kysymyksessä. Joo, ei voida alkaa luettelemaan tekoja, mitä me ollaan tehty, eikä jotain merittejä elämässä, vaan ainoastaan Jeesuksen, Kristuksen veri. Kyllä. Se on se. Se on silloin, kun tullaan uskoon, mutta se on myös koko sen elämän ajan. Aamen. Vaikka olisi oltu pitkäänkin uskossa. Kyllä. Edelleen. Joo. Se on se ydin kaikessa. Ja muista, niin kuin mun mielestä ihanaa on se, että Raamattu puhuu siitä, että
että armosta te olette pelastettu uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan voisi kerskailla. Kyllä. Eli just se, että kun me ollaan tultu uskoon, uudesti synnytty, niin me ollaan armosta pelastettuja. Ei jonkun uskonnon tähden, uskonnollisuuden tähden, meidän tekojemme tähden, vain ja ainoastaan armosta, kun me ollaan käännytty pois synneistämme, haluamme seurata Jeesusta koko sydämesti, ehyellä sydämellä, niin silloin me ollaan saatu todella kokea se, että armosta ollaan pelastettu. Että, ja se on niin kuin, ihana, niin kuin, miten mä sanoisin, että tämä armo ja pelastuminen on Jumalan lahja kaikille, jotka haluaa vastaanottaa sen. Kyllä. Ja tota, niin se on lahja. Ja tämä lahja otetaan vastaan uskossa. Uskotaan siihen, että tämä on hyvä lahja ja tämä vie niin kuin perille tämä lahja. Että se on niin kuin tosi ihana juttu. Ja jos mä ajattelen vielä sitä, että jos täällä on kuulija, joka ei tunne vielä Kristusta, niin tänään on Raamattu sanoo, että Jumalan työtoverina me kehoitamme teitä ottamaan vastaan Jumalan armon. Kyllä. Niin, ettei se jää turhaksi. Sanohan hän, sopivalla ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Nyt on sopiva aika, nyt on pelastuksen päivä. Eli tänään voit kääntyä siellä, missä kuunteletkin tätä puhetta, niin voit kääntyä tänään parannusta tehden, eli käännyt Jumalan puoleen, tunnustat syntisi, haluat hyljätä syntielämän ja haluat uskoa sydämestäsi Jeesuksen sovitustyöhön, niin saat kokea, kuinka Jeesus antaa kaikki sun syntis anteeksi ja antaa sulle uuden elämän ja päämäärän, että olet matkalla kadotuksen sijasta taivasten valtakuntaan. Ja tämä on ihmeellinen asia, että kun ihminen tulee uskoon, niin hänestä tulee Jumalan lapsi ja myöskin taivaan perillinen. Kyllä. Ja todella niin kuin sanoit, päämäärä muuttuu. Amen, amen. Totisesti. Joo. Totisesti. Tämä onkin varmaan tähän kohtaan hyvä jo lopettaa ja tota noin, niin päättelin tämän kertaista jaksoa ja jättää tämä asia aivan niin kuin päällimmäiseksi tähän. Tahdotaan kiittää kaikkia katsojia siitä, että olet ollut mukana taas tämän kertaisessa jaksossa. Ja tämä oli nyt tämän huutoyössä valmistaudun Jeesuksen takaisin tuloon niin sarjan viimeinen jakso. Ja laitetaan myöskin linkki kuvaukseen, jossa voit käydä tutustumassa Markuksen tästä aiheesta kirjoittamaan kirjaan. Ja jos et ole vielä tykännyt kautta tilannut tätä YouTube-kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Tykkää näistä videoista ja jaa näitä eteenpäin, että saadaan tätä hyvää mesitsiä leviää mahdollisimman laajalle. Ja tässä kohtaa me tahdotaan toivottaa sun elämään oikein paljon siunausta ja nähdään tulevissa videoissa. Moi moi. Moi moi.